learningphrases.com لطفاً در کانال یوتیوب من مشترک شوید. پرسیدن سوال. Kysyä kysymys. Kysyä kysymys. Kysyä kysymys. تصور کردن یک دنیای پر از صلح. Kuvitella rauhanomainen maailma. Kuvitella rauhanomainen maailma. Kuvitella rauhanomainen maailma. پیشگویی کردن آینده. Ennustaa tulevaisuus. Ennustaa tulevaisuus. Ennustaa tulevaisuus. کندن گودال در زمین. Kaivaa kuoppa maahan. Kaivaa kuoppa maahan. Kaivaa kuoppa maahan. شانس دوم داشتن. Saada toinen tilaisuus. Saada toinen tilaisuus. Saada toinen tilaisuus. دانش کسب کردن. Hankkia tietoa. Hankkia tietoa. Hankkia tietoa. دیر کردن. Olla myöhässä. Olla myöhässä. Olla myöhässä. همکاری کردن با پلیس. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. کسی را به چالش کشیدن. هاستا یوکو مسواک زدن دندان. Harjata hampaat.
Harjata hampaat. Harjata hampaat. نجات دادن زندگی. Pelastaa henki. Pelastaa henki. Pelastaa henki. نادیده گرفتن پیغام. Jättää viesti huomioimatta. Jättää viesti huomioimatta. Jättää viesti huomioimatta. عجله کردن. Kiirehtiä. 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 پول قرض دادن. Lainata rahaa. Lainata rahaa. Lainata rahaa. Pohtane berenj. Keittää riisiä. Keittää riisiä. Keittää riisiä. آلمانی درس دادن. Opettaa saksaa. Opettaa saksaa. Opettaa saksaa. موافقت کردن با کسی. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Rahbari kardan orkestr. Johtaa orkesteria. Johtaa orkesteria. Johtaa orkesteria. ابراز عقیده درباره چیزی. Ilmaista mielipide jostakin. Ilmaista mielipide jostakin. Ilmaista mielipide jostakin. استیضاح کردن رئیس جمهور.
syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. تایید کردن یک کاندیدا. Tukea ehdokasta. Tukea ehdokasta. Tukea ehdokasta. یاد گرفتن آلمانی. Oppia saksaa. Oppia saksaa. Oppia saksaa. عاشق شدن. Rakastua. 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 در ماراتون دویدن. Juosta maraton. Juosta maraton. Juosta maraton. حمله کردن به کسی. Hyökätä jonkun kimppuun. Hyökätä jonkun kimppuun. Hyökätä jonkun kimppuun. مانند بچه رفتار کردن. Käyttäytyä kuin lapsi. Käyttäytyä kuin lapsi. Käyttäytyä kuin lapsi. نوشتن ایمیل. Kirjoittaa sähköposti. Kirjoittaa sähköposti. Kirjoittaa sähköposti. تحمل کردن ریسک. Kantaa vastuu riskistä. Kantaa vastuu riskistä. Kantaa vastuu riskistä. تشویق کردن کسی. Antaa jollekulle aplodit. Antaa jollekulle aplodit. Antaa jollekulle aplodit. دانلود کردن
آهنگ. Ladata kappale. Ladata kappale. Ladata kappale. توضیح دادن یک جوک. Selittää vitsi. Selittää vitsi. Selittää vitsi. زنگ زدن به آمبولانس. Soittaa ambulanssi. Soittaa ambulanssi. Soittaa ambulanssi. ظاهر شدن در تلویزیون. Esiintyä televisiossa. Esiintyä televisiossa. Esiintyä televisiossa. دوشیدن گاو. لبسه لحمه. لبسه لحمه. لبسه لحمه. دعا کردن به خدا. Rukoilla Jumalaa. Rukoilla Jumalaa. Rukoilla Jumalaa. چیزی را توجیه کردن. Oikeuttaa jotakin. Oikeuttaa jotakin. Oikeuttaa jotakin. اعتماد کردن به یک دوست. Luottaa ystävään. Luottaa ystävään. Luottaa ystävään. Sardard داشتن. Kärsiä päänsärystä. Kärsiä päänsärystä. Kärsiä päänsärystä. Tasmim gereftan. Tehdä päätös. Tehdä päätös. Tehdä päätös. انتخاب کردن یک گزینه. Valita vaihtoehto.
Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. خریدن کتاب. Ostaa kirja. Ostaa kirja. Ostaa kirja. زندگی کردن در برلین. Asua Berliinissä. Asua Berliinissä. Asua Berliinissä. به آینده نگریستن. Odottaa jotakin. Odottaa jotakin. Odottaa jotakin. فروختن یک محصول. Myydä tuote. Myydä tuote. Myydä tuote. به پایان رساندن قرارداد. Tehdä sopimus. Tehdä sopimus. Tehdä sopimus. تکمیل کردن یک کار در 7 روز. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. پایین آوردن کسی. Nolata joku. Nolata joku. Nolata joku. به کسی وابسته بودن. Olla riippuvainen jostakin. Olla riippuvainen jostakin. Olla riippuvainen jostakin. انتقال دادن پوشه. Siirtää tiedosto. Siirtää tiedosto. Siirtää tiedosto. جشن گرفتن تولد. Juhlia syntymäpäivää.
Juhlia syntymäpäivää. Juhlia syntymäpäivää. تعمیر کردن ماشین Korjata auto. Korjata auto. Korjata auto. شناسایی کردن مزنون Tunnistaa epäilty. Tunnistaa epäilty. Tunnistaa epäilty. کلاس پیانو برداشتن Ottaa pianotunteja. Ottaa pianotunteja. Ottaa pianotunteja. احساس شرمندگی کردن Tuntea häpeää. Tuntea häpeää. Tuntea häpeää. اعطا کردن وام Myöntää laina. Myöntää laina. Myöntää laina. بوسیدن قورباغه Suudella sammakkoa. Suudella sammakkoa. Suudella sammakkoa. Dozdidane almas. Varastaa timantti. Varastaa timantti. Varastaa timantti. آموزش دادن به کسی. Kouluttaa itseään. Kouluttaa itseään. Kouluttaa itseään. اهدا کردن خون Luovuttaa verta. Luovuttaa verta. Luovuttaa verta. روشن کردن شمع Sytyttää kynttilä. Sytyttää kynttilä. Sytyttää kynttilä.
پرینت گرفتن یک کتاب. تولاستا کیریا. راه بردن سگ. لنگیتا کویرا. نقطه عطف بودن. Olla käännekohta. Olla käännekohta. مدیریت کردن یک تیم. Johtaa tiimiä. دست تکان دادن. کتلّا. کار کردن در کارخانه. Työskennellä tehtaassa. گرفتن هزینه. Veloittaa maksu. نوشیدن چای. Juoda teetä. دوباره ساختن شهر. Uudelleen rakentaa kaupunki. رانندگی کردن با ماشین. آیا آوتوا. وزن اضافه کردن. Kerätä painoa. وارد کردن کالاها از کشور دیگر.
Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. فریاد کشیدن در میکروفون. هوتا میکروفونین. هوتا میکروفونین. هوتا میکروفونین. خراب کردن چیزی. توهاتا یوتاکین. توهاتا یوتاکین. توهاتا یوتاکین. از کسی به خاطر چیزی عذر خواهی کردن. پیتا یالتا کولتا یوتاکین آنتکسی. پیتا یالتا کولتا یوتاکین آنتکسی. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. رفع کردن نیاز مشتری. Tyydyttää asiakastarve. Tyydyttää asiakastarve. Tyydyttää asiakastarve. جستجو کردن یک فایل. Etsiä tiedosto. Etsiä tiedosto. Etsiä tiedosto. Vakil shodan. Tulla asian ajajaksi. Tulla asian ajajaksi. Tulla asian ajajaksi. رسیدن به هدف. Päästä maaliin. Päästä maaliin. Päästä maaliin. بحث کردن با معلم. Riidellä opettajan kanssa. Riidellä opettajan kanssa. Riidellä opettajan kanssa. Darra mohkam kubidan. Paiskata ovi. Paiskata ovi. Paiskata ovi.
ایجاد کردن پوشه. Luoda tiedosto. Luoda tiedosto. Luoda tiedosto. دنبال کردن هدف. Tavoitella päämäärää. Tavoitella päämäärää. Tavoitella päämäärää. پیشگویی کردن آب و هوا. Ennustaa säätä. Ennustaa säätä. Ennustaa säätä. انگیزه دادن به دیگران. Inspiroida muita. Inspiroida muita. Inspiroida muita. مقاومت کردن در برابر وسوسه. Vastustaa kiusausta. Vastustaa kiusausta. Vastustaa kiusausta. Bazgashtan be khane. Palata kotiin. Palata kotiin. Palata kotiin. Bahs kardan darbare yek mauzu. Keskustella aiheesta. Keskustella aiheesta. Keskustella aiheesta. احترام گذاشتن به مذاهب دیگر. Kunnioittaa muita uskontoja. Kunnioittaa muita uskontoja. Kunnioittaa muita uskontoja. مردن از ویروس کرونا. Kuolla koronavirukseen. Kuolla koronavirukseen. Kuolla koronavirukseen. هیچ چیز ندانستن. Olla tietämättä mitään. Olla tietämättä mitään.
olla tietämättä mitään. کپی کردن یک فایل. Kopioida tiedosto. Kopioida tiedosto. Kopioida tiedosto. بغل کردن یک دوست. Halata ystävää. Halata ystävää. Halata ystävää. حمایت کردن از والدین. Tukea vanhempia. Tukea vanhempia. Tukea vanhempia. تا کردن هواپیمای کاغذی. Taitella paperilennokki. Taitella paperilennokki. Taitella paperilennokki. خواستن کسی. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. اول تمام کردن. Tulla maaliin ensimmäisenä. Tulla maaliin ensimmäisenä. Tulla maaliin ensimmäisenä. از قلب خود پیروی کردن. Seurata sydäntään. Seurata sydäntään. Seurata sydäntään. کسی را پشت سر نگذاشتن. Olla jättämättä ketään jälkeen. Olla jättämättä ketään jälkeen. Olla jättämättä ketään jälkeen. مدیریت کردن یک پروژه. Organisoida projekti. Organisoida projekti. Organisoida projekti. بررسی انجام دادن. Tehdä
Kysely. Tehdä kysely. Tehdä kysely. دفن کردن کسی. Haudata joku. Haudata joku. Haudata joku. شرکت کردن در جلسه. Osallistua kokoukseen. Osallistua kokoukseen. Osallistua kokoukseen. لمس کردن پوست او. Koskettaa hänen ihoaan. Koskettaa hänen ihoaan. Koskettaa hänen ihoaan. نادیده گرفتن یک درخواست. Evätä pyyntö. Evätä pyyntö. Evätä pyyntö. تکرار کردن جمله. Toistaa lause. Toistaa lause. Toistaa lause. به وعده وفا کردن. Täyttää lupaus. Täyttää lupaus. Täyttää lupaus. مدیریت کردن شرکت. Johtaa yritystä. Johtaa yritystä. Johtaa yritystä. آزار نرساندن به کسی. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. همراهی کردن کسی در فرودگاه. Saattaa joku lentokentälle. Saattaa joku lentokentälle. Saattaa joku lentokentälle. اجتناب کردن از مشکلات. Välttää ongelmia. Välttää ongelmia.
Välttää ongelmia. ایجاد انگیزه کردن Tarjota kannustin. Tarjota kannustin. Tarjota kannustin. با مشکلات مواجه شدن. Kohdata joitain haasteita. Kohdata joitain haasteita. Kohdata joitain haasteita. آزار نرساندن به کسی. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. انصراف دادن از پیشنهاد. Vetää tarjous takaisin. Vetää tarjous takaisin. Vetää tarjous takaisin. توصیه کردن. Antaa neuvo. Antaa neuvo. Antaa neuvo. حذف کردن کسی از گروه. Sulkea joku pois ryhmästä. Sulkea joku pois ryhmästä. Sulkea joku pois ryhmästä. مانند یک پرنسس لباس پوشیدن. Pukeutua kuin prinsessa. Pukeutua kuin prinsessa. Pukeutua kuin prinsessa. برنده شدن در انتخابات. Voittaa vaalit. Voittaa vaalit. Voittaa vaalit. مصادره کردن چیزی. Takavarikoida jotakin. Takavarikoida jotakin. Takavarikoida jotakin. ازدواج کردن با یک زن. Mennä naimisiin naisen kanssa. Mennä naimisiin naisen kanssa.
Mennä naimisiin naisen kanssa. تشکیل دادن دولت Muodostaa hallitus. Muodostaa hallitus. Muodostaa hallitus. به خارج سفر کردن Matkustaa ulkomaille. Matkustaa ulkomaille. Matkustaa ulkomaille. تغییر دادن دنیا. Muuttaa maailmaa. Muuttaa maailmaa. Muuttaa maailmaa. ترك کردن سیگار. Lopettaa tupakointi. Lopettaa tupakointi. Lopettaa tupakointi. مجبور کردن کسی به انجام دادن کاری. Pakottaa joku tekemään jotakin. Pakottaa joku tekemään jotakin. Pakottaa joku tekemään jotakin. نادیده گرفتن نتیجه. Olla välittämättä seurauksista. Olla välittämättä seurauksista. Olla välittämättä seurauksista. قول کمک دادن. Luvata auttaa. Luvata auttaa. Luvata auttaa. از فرصت استفاده کردن. Tarttua mahdollisuuteen. Tarttua mahdollisuuteen. Tarttua mahdollisuuteen. دور کردن روحیه بد. Karkottaa pahat henget. Karkottaa pahat henget. Karkottaa
Pahat henget. پر کردن فرم. Täyttää lomake. Täyttää lomake. Täyttää lomake. هزینه هنگفت داشتن. Maksaa omaisuuden. Maksaa omaisuuden. Maksaa omaisuuden. از گرو در آوردن. Vapauttaa panttivanki. Vapauttaa panttivanki. Vapauttaa panttivanki. خوش آمدگویی به همسایه جدید. Tervehtiä uutta naapuria. Tervehtiä uutta naapuria. Tervehtiä uutta naapuria. اعتقاد داشتن به خدا. Uskoa Jumalaan. Uskoa Jumalaan. Uskoa Jumalaan. چگونه کسی را به غذا خوردن سالم تشویق کردن؟ Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? تماشا کردن یک فیلم. Katsoa elokuvaa. Katsoa elokuvaa. Katsoa elokuvaa. کتک زدن کسی. Hakata joku. Hakata joku. Hakata joku. خشک شویی کردن. Kuivata pyykit. Kuivata pyykit. Kuivata pyykit. کشیدن تصویر. Piirtää kuvaa. Piirtää kuvaa. Piirtää kuvaa.
جنگیدن برای عدالت. Taistella oikeuden puolesta. Taistella oikeuden puolesta. Taistella oikeuden puolesta. مثل بچه گریه کردن. Itkeä kuin lapsi. Itkeä kuin lapsi. Itkeä kuin lapsi. رد شدن از جاده. Ylittää katu. Ylittää katu. Ylittää katu. خالی کردن لیوان. Tyhjentää lasi. Tyhjentää lasi. Tyhjentää lasi. تقلید کردن از کسی. Imitoida jotakuta. Imitoida jotakuta. Imitoida jotakuta. رقصیدن با کسی. Tanssia jonkun kanssa. Tanssia jonkun kanssa. Tanssia jonkun kanssa. از برق کشیدن. Irrottaa tulppa. Irrottaa tulppa. Irrottaa tulppa. کاهش دادن بیکاری. Vähentää työttömyyttä. Vähentää työttömyyttä. Vähentää työttömyyttä. دلتنگ کسی شدن. Ikävöidä jotakuta. Ikävöidä jotakuta. Ikävöidä jotakuta. برنامه ریزی کردن برای عروسی. Suunnitella häät. Suunnitella häät. Suunnitella häät.
آموزش دادن یک کارمند. Kouluttaa työntekijä. Kouluttaa työntekijä. Kouluttaa työntekijä. گرفتن پروانه. Pyydystää perhonen. Pyydystää perhonen. Pyydystää perhonen. از بانک دزدی کردن. Ryöstää pankki. Ryöstää pankki. Ryöstää pankki. هضم کردن غذا. Sulattaa ruokaa. Sulattaa ruokaa. Sulattaa ruokaa. به وجود آوردن اعتماد به نفس. Kasvattaa itseluottamusta. Kasvattaa itseluottamusta. Kasvattaa itseluottamusta. عینك زدن. Pitää silmälaseja. Pitää silmälaseja. Pitää silmälaseja. چند برابر کردن تلاش ها. Moninkertaista vaivan näkö. Moninkertaista vaivan näkö. Moninkertaista vaivan näkö. آب دادن به گیاهان. Kastella kasveja. Kastella kasveja. Kastella kasveja. تزیین کردن اتاق شما. Sisustaa oma huone. Sisustaa oma huone. Sisustaa oma huone. گشتن جهان. Tutkia maailmaa. Tutkia maailmaa.
tutkia maailmaa. حدس زدن اسم کسی. Arvata henkilön ikä. Arvata henkilön ikä. Arvata henkilön ikä. بوی خوب دادن. Tuoksua hyvältä. Tuoksua hyvältä. Tuoksua hyvältä. مانند یک بزرگ سال رفتار کردن. Käyttäytyä kuin aikuinen. Käyttäytyä kuin aikuinen. Käyttäytyä kuin aikuinen. در جوانی مردن. Kuolla nuorena. Kuolla nuorena. Kuolla nuorena. آهنگ خواندن. Laulaa laulu. Laulaa laulu. Laulaa laulu. رسیدن به هدف. Saavuttaa tavoite. Saavuttaa tavoite. Saavuttaa tavoite. فکر کردن درباره چیزی. Ajatella jotakin. Ajatella jotakin. Ajatella jotakin. اطاعت کردن از قانون. Noudattaa lakia. Noudattaa lakia. Noudattaa lakia. صحبت کردن یک زبان. Puhua kieltä. Puhua kieltä. Puhua kieltä. تحسین کردن کسی. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. بازی کردن با قوانین. Pelata sääntöjen mukaan. Pelata sääntöjen mukaan.
Pelata sääntöjen mukaan. رای دادن Anta ääni. Anta ääni. Anta ääni. روزانه تمرین کردن. Harjoitella päivittäin. Harjoitella päivittäin. Harjoitella päivittäin. بزرگ کردن یک عکس. Suurentaa kuvaa. Suurentaa kuvaa. Suurentaa kuvaa. Şeker ezafe kerdan. Lisätä hieman sokeria. Lisätä hieman sokeria. Lisätä hieman sokeria. Lezzat bordan az lahze. Nauttia hetkestä. Nauttia hetkestä. Nauttia hetkestä. آرام کردن یک منطقه. Rauhoittaa alue. Rauhoittaa alue. Rauhoittaa alue. گاز گرفتن کسی. Purra jotakuta. Purra jotakuta. Purra jotakuta. اجازه دادن به کسی برای انجام دادن کاری. Sallia jonkun tehdä jotakin. Sallia jonkun tehdä jotakin. Sallia jonkun tehdä jotakin. حکومت کردن بر دنیا. Hallita maailmaa. Hallita maailmaa. Hallita maailmaa. به جرم اعتراف کردن. Tunnustaa rikos. Tunnustaa rikos.
Tunnusta rikos. خوش آمد گفتن به کسی. Toivottaa joku tervetulleeksi. Toivottaa joku tervetulleeksi. Toivottaa joku tervetulleeksi. باز کردن پنجره. Avata ikkuna. Avata ikkuna. Avata ikkuna. دروغ گفتن. Kertoa vale. Kertoa vale. Kertoa vale. اسکن کردن پاسپورت شما. Skannata passi. Skannata passi. Skannata passi. رنگ کردن مو. Värjätä hiukseni. Värjätä hiukseni. Värjätä hiukseni. تاکسی گرفتن. Ottaa taksi. Ottaa taksi. Ottaa taksi. بستن در. Sulkea ovi. Sulkea ovi. Sulkea ovi. اعتراف کردن به اشتباه. Myöntää virhe. Myöntää virhe. Myöntää virhe. مردود شدن در یک تست. Reputtaa koe. Reputtaa koe. Reputtaa koe. مدیریت کردن کشور. Hallita maata. Hallita maata. Hallita maata. خواندن نامه. Lukea kirje. Lukea kirje.
Lukea kirje. گرفتن فشار خون. Mitata verenpaine. Mitata verenpaine. Mitata verenpaine. حسادت کردن به کسی به خاطر چیزی. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Olla jollekulle kateellinen jostakin. پاک کردن یک پوشه یا فایل. Poistaa tiedosto tai kansio. Poistaa tiedosto tai kansio. Poistaa tiedosto tai kansio. تقسیم کردن کیک به تکه ها. Jakaa kakku paloiksi. Jakaa kakku paloiksi. Jakaa kakku paloiksi. لگد زدن به در. Koputtaa ovelle. Koputtaa ovelle. Koputtaa ovelle. پرت کردن سنگ. Heittää kivi. Heittää kivi. Heittää kivi. سرخ کردن تخم مرغ. Paistaa kananmuna. Paistaa kananmuna. Paistaa kananmuna. حمایت کردن از شاهد. Suojella todistajaa. Suojella todistajaa. Suojella todistajaa. عجولانه قضاوت کردن. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kazododan beheivonot. Syöttää eläintä. Syöttää eläintä.
syöttää eläintä. مخاطب قرار دادن شخص Puhutella yleisöä. Puhutella yleisöä. Puhutella yleisöä. مشترك شدن در کانال یوتیوب Tilata YouTube-kanava. Tilata YouTube-kanava. Tilata YouTube-kanava. نزدیک شدن به سگ Lähestyä koiraa. Lähestyä koiraa. Lähestyä koiraa. زین کردن اسب Satuloida hevonen. Satuloida hevonen. Satuloida hevonen. دست کشیدن از خشونت Luopua väkivallasta. Luopua väkivallasta. Luopua väkivallasta. رنج بردن از افسردگی Kärsiä masennuksesta. Kärsiä masennuksesta. Kärsiä masennuksesta. Ta deh shomordan. Laskea kymmeneen. Laskea kymmeneen. Laskea kymmeneen. Havie gluten budan. Sisältää gluteenia. Sisältää gluteenia. Sisältää gluteenia. مخفی شدن در جنگل Piileskellä metsässä. Piileskellä metsässä. Piileskellä metsässä. بخشیدن کسی Antaa jollekulle anteeksi. Antaa jollekulle anteeksi. Antaa jollekulle anteeksi. ارسال کردن پیام
Lähettää viesti. Lähettää viesti. Lähettää viesti. توصیف کردن شخص. Kuvailla henkilö. Kuvailla henkilö. Kuvailla henkilö. با دقت گوش کردن. Kuunnella huolellisesti. Kuunnella huolellisesti. Kuunnella huolellisesti. ترجمه کردن یک مدرک. Kääntää dokumentti. Kääntää dokumentti. Kääntää dokumentti. پول کسب کردن. Ansaita rahaa. Ansaita rahaa. Ansaita rahaa. پیدا کردن جواب برای سوال. Löytää vastaus kysymykseen. Löytää vastaus kysymykseen. Löytää vastaus kysymykseen. تمام شب درس خواندن. Opiskella koko yö. Opiskella koko yö. Opiskella koko yö. توهین کردن به کسی. Loukata jotakuta. Loukata jotakuta. Loukata jotakuta. نگه داشتن راز. Pitää salaisuus. Pitää salaisuus. Pitää salaisuus. دعوت کردن از کسی برای مهمانی. Kutsua joku juhliin. Kutsua joku juhliin. Kutsua joku juhliin. هرگز ناامید نشدن. Olla koskaan luovuttamatta.
Olla koskaan luovuttamatta. Olla koskaan luovuttamatta. قبول شدن در یک تست. Päästä läpi kokeesta. Päästä läpi kokeesta. Päästä läpi kokeesta. خیانت کردن به کسی. Pettää joku. Pettää joku. کمک کردن به کسی. Auttaa jotakuta. پاسخ دادن به سوال. Vastata kysymykseen. Vastata kysymykseen. Vastata kysymykseen. اعلام جنگ کردن. Julista sota. کنار رفتن. Astua sivuun. از دست دادن کنترل. Menettää kontrolli. Menettää kontrolli. شروع به فهمیدن کردن. Alkaa ymmärtää. Alkaa ymmärtää. تصاحب اسلحه گرم غیرقانونی. Takavarikoida laittomia tuliaseita. Takavarikoida laittomia tuliaseita. Takavarikoida laittomia tuliaseita. غرق شدن قایق. Upottaa vene.
Upota vene. Upota vene. معرفی کردن یک محصول جدید. Julkistaa uusi tuote. Julkistaa uusi tuote. Julkistaa uusi tuote. کشتن مگس. Tappaa kärpänen. Tappaa kärpänen. Tappaa kärpänen. زنده ماندن در زلزله. Selviytyä maanjäristyksestä. Selviytyä maanjäristyksestä. Selviytyä maanjäristyksestä. التماس کردن برای بخشش. Anella armoa. Anella armoa. Anella armoa. زنده ماندن. Pysyä elossa. Pysyä elossa. Pysyä elossa. از تلفن استفاده کردن. Käyttää puhelinta. Käyttää puhelinta. Käyttää puhelinta. ساختن پل. Rakentaa silta. Rakentaa silta. Rakentaa silta. سوار شدن به هواپیما. Nousta lentokoneeseen. Nousta lentokoneeseen. Nousta lentokoneeseen. تصمیم گرفتن برای انجام کاری. Päättää tehdä jotakin. Päättää tehdä jotakin. Päättää tehdä jotakin. به اشتراک گذاشتن اتاق. Jakaa huone. Jakaa huone. Jakaa huone.
صحبت کردن درباره چیزی. Puhua jostakin. Puhua jostakin. Puhua jostakin. تمیز کردن حمام. Siivota kylpyhuone. Siivota kylpyhuone. Siivota kylpyhuone. دیوانه شدن. Tulla hulluksi. Tulla hulluksi. Tulla hulluksi. پذیرفتن یک دعوت. Hyväksyä kutsu. Hyväksyä kutsu. Hyväksyä kutsu. شکستن قانون. Rikkoa lakia. Rikkoa lakia. Rikkoa lakia. به زانو در آوردن. پولویستوا. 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 حضوری ملاقات کردن. تواتا کاسوکاین. Tavata kasvokkain. Tavata kasvokkain. Dodan yek fenjan kahve. Tarjota kuppi kahvia. Tarjota kuppi kahvia. Tarjota kuppi kahvia. نقل مکان کردن به پاریس. Muuttaa Pariisiin. Muuttaa Pariisiin. Muuttaa Pariisiin. گرفتن دست ها. Pitää kädestä. Pitää kädestä. Pitää kädestä. بوی بد دادن. Haista pahalle. Haista pahalle. Haista pahalle.
کشف کردن حقیقت. Löytää totuus. Löytää totuus. Löytää totuus. متوقف کردن موسیقی. Laittaa musiikki tauolle. Laittaa musiikki tauolle. Laittaa musiikki tauolle. بدترین را انتظار داشتن. Odottaa pahinta. Odottaa pahinta. Odottaa pahinta. پیتزا سفارش دادن. تیلاتا پیتزا. تیلاتا پیتزا. تیلاتا پیتزا. جلب توجه کردن. Vetää puoleensa huomiota. Vetää puoleensa huomiota. Vetää puoleensa huomiota. آلوده کردن هوا. Saastuttaa ilmaa. Saastuttaa ilmaa. Saastuttaa ilmaa. محاسبه کردن حاشیه سود. Laskea voittomarginaali. Laskea voittomarginaali. Laskea voittomarginaali. به ماه پرواز کردن. Lentää kuuhun. Lentää kuuhun. Lentää kuuhun. پیوستن به گروه سیاسی. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Liittyä poliittiseen puolueeseen. خوابیدن. نوکاحتا. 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 روشن کردن کامپیوتر.
Käynnistää tietokone. Käynnistää tietokone. Käynnistää tietokone. ساکت ماندن Pysyä hiljaa. Pysyä hiljaa. Pysyä hiljaa. به جرم خود اعتراف کردن. Myöntää syyllisyytensä. Myöntää syyllisyytensä. Myöntää syyllisyytensä. اقدام کردن برای شغل. Hakea työtä. Hakea työtä. Hakea työtä. دریافت کردن جایزه نوبل. Vastaanottaa Nobelin palkinto. Vastaanottaa Nobelin palkinto. Vastaanottaa Nobelin palkinto. دستگیر کردن مجرم. Pidättää rikollinen. Pidättää rikollinen. Pidättää rikollinen. به کسی لطف کردن. Tehdä jollekulle palvelus. Tehdä jollekulle palvelus. Tehdä jollekulle palvelus. بالا رفتن از درخت. Kiivetä puuhun. Kiivetä puuhun. Kiivetä puuhun. متعلق بودن به یک گروه. Kuulua ryhmään. Kuulua ryhmään. Kuulua ryhmään. مالک ماشین بودن. Omistaa auto. Omistaa auto. Omistaa auto. Khordane sib. Syödä omena. Syödä omena. Syödä omena.
آب پز کردن تخم مرغ. Keittää kananmunia. Keittää kananmunia. Keittää kananmunia. نوازش کردن کسی. Hyväillä jotakuta. Hyväillä jotakuta. Hyväillä jotakuta. هماهنگ کردن قرار ملاقات. Järjestää tapaaminen. Järjestää tapaaminen. Järjestää tapaaminen. پیدا کردن یک شرکت. Perustaa yritys. Perustaa yritys. Perustaa yritys. فریاد زدن اسم. Huutaa nimi. Huutaa nimi. Huutaa nimi. حفظ کردن تعادل. Pitää yllä tasapainoa. Pitää yllä tasapainoa. Pitää yllä tasapainoa. حمل کردن اسلحه. Kantaa asetta. Kantaa asetta. Kantaa asetta. هجی کردن یک کلمه. Tavata sana. Tavata sana. Tavata sana. کسی را دلخور کردن. Saada joku pois tolaltaan. Saada joku pois tolaltaan. Saada joku pois tolaltaan. Vazne bardoshtan. Nostaa painoja. Nostaa painoja. Nostaa painoja. Vaqte istirahat dashtan. Pitää tauko.
Pitää tauko. Pitää tauko. کسی را با کس دیگری اشتباه گرفتن. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. انتخاب کردن یک گزینه. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. باعث مشکل شدن. Aiheuttaa ongelmia. Aiheuttaa ongelmia. Aiheuttaa ongelmia. هدر دادن پول. Tuhlata rahaa. Tuhlata rahaa. Tuhlata rahaa. Zulm kardan be mardum. Sortaa kansaa. Sortaa kansaa. Sortaa kansaa. حل کردن مشکل. Ratkaista ongelma. Ratkaista ongelma. Ratkaista ongelma. دور شدن. Kävellä pois. Kävellä pois. Kävellä pois. نقاشی کشیدن یک سلف پورتره. Maalata oma kuva. Maalata oma kuva. Maalata oma kuva. جمع کردن تمر. Kerätä postimerkkejä. Kerätä postimerkkejä. Kerätä postimerkkejä. کوتاه کردن ناخن‌هایتان. Leikata kynnet. Leikata kynnet. Leikata kynnet. فراموش کردن رمز عبور. Unohtaa salasana.
Unohtaa salasana. Unohtaa salasana. متقاعد کردن کسی برای انجام دادن کاری. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. درک کردن ذهنیت. Ymmärtää mentaliteettia. Ymmärtää mentaliteettia. Ymmärtää mentaliteettia. دوچرخه راندن. Pyöräillä. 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 learningphrases.com. لطفاً در کانال یوتیوب من مشترک شوید.